ja sit me jatketaan tässä matkaa ja... Tämä olisi sitten hyvä laittaa. No jos se on vähän sellainen viittely, että jos nyt haluu joku sitten laittaa, niin ihan laitat silleen mukavan olon itsellesi. Mä oon päättänyt säästää noita laakereita, ettei ne vaan pääse kulumaan. Tässä on tää meidän Lidli. Joo. Siellähän me ei kyllä käyty, saatana. Tämähän on semmonen nähtävyys. Viimeksi me muuten käytiin tosta. Käytiinkö me tossa? Kyllä, se oli silloin syksyllä, kun käytiin, kyllä. Niin, toi on ihan legendaarinen, hieno. Siis roskiskin on suojeltu silleen ja kaikin puolin niin kuin hyvät tietoturvalliset ominaisuudet. Miltä se tuntuu niin kuin ajaa tällaisella oikealla autolla ja täällä oikealla teillä niin kuin Astolan raittia? Mites tässä, kun meillähän on toisena autona Nissan Almera, niin sille ei ole Nissanilla ajamisesta jo kokemusta. Että niin. ei ole silleen uppo-outoa. Meinaatko, että jäät koukkuun tämän koukuttavin ajo-ominaisuuksiin? En ehkä välttämättä. Mutta ihan kummankin ei siinä, että hyvä peli... Niin... Ei vittu, noin niinku 500 euroa autoksi tää on muuten ihan hyvä saatana. 500? Ai joo. Joo, no onhan tässä matkan varrella kyllä tehty varmaan 500-600-700 eesta vittu remonttia, mutta... Niin. Päätit sitten ajaa suoraan. No ei se mitään sieltäkin niin, mä en ihan tunne näitä paikkoja vielä täällä. No. Me tultiin, niin mennään tosta äsken. Niin joo, mä huomasin, että se olisi liian myöhään, mutta... No. Täältä pääsee ihan samalla tavalla. Jaha, tässä on meidän palolaitos. Niin näköjään, joo. Täällä me mennään iltapalamiehen kanssa. Kello on... Onko se elto jo ilta? On se jo. Kello on 6:30 kohta. On, pitää äkkiä mennä hakemaan kaljaa lisää, että jaksaa taas tän illan tässä. No niin. Tää on muuten niin raskasta tämä eläkeläisen. Tästä nyt oikein. Ei kun vielä suoraan. Suoraan vielä, selvä. Vaikka tuo eläkeläisen elämä on näin rankkaa. Oli hieno tunnelma käydä muuten tuolla R-kioskilla ihan oikeesti. Voin uskoa, joo. Noin asiantuntevaa palvelua ja mukavaa ei oo kyllä missään monessakaan paikassa nähty. No niin, tuolle paikalle plussaa sitten. Kyllä, käykää tykkäämässä Nastolan R-kirjaimesta, eli siis R-kioskista. Jep. Tällä näkyy jo 500 000 kohta mittarissa. Nosta, jos vaan kerkee, niin olisi tarkoitus sitä vetää se täyteen. Sitten puuttuu se 4000 jotain 500, mitä sieltä puuttuu. 4700 paltiarallaa. Niin, eihän toi ole paljon paskaakaan. Eihän se ole kuin vittu 6 tankillista. 80 euroa. Per kertaa 6, niin sillähän sen saisi ilman vaunua tollasen matkan vedettyä, että sen voisi matka vetää viikonloppuajeluina. Niin. Lähetkö mukaan, jos lähdetään Nordkappiin kahville ja tullaan takaisin? Hei, tähän saa sen lautapedin. Se Raihan rakentama lautapeti on muuten vielä tossa takana. Okei. Okay. Että kato, kun toinen ajaa, niin toinen voi vaikka nukkua ja silleen jatkaa matkaa. Siinä on kolmio, että huomaa. Joo. Mennäänkö suoraan? Ei kun käännytään. No, tänne. Tästä näin, selvä. Päästään kato tolle tielle. Kyllä. Ai, kyllä elämä on ihanaa. Nordkappiin kahville. Niin. Siinä on kyllä jo niin verran ajamista. Ei se ole kuin 1400 kilo saa täältä. Niin, 1500 täältä sinne. Okei. Okay. No onko toi paljon? Kyllä siinä nyt, jos aamuvarhaisella lähtee, niin sitten on illalla ehkä mahdollisesti perillä. Niin ainakin itse arvioisin. Joo, jos ajaa koko aika eikä pysähdy, mutta tota... Jos pysähtyy, niin kyllä se menee siinä useampi tunti kyllä. Pyyhis vähän lasia. Vois pyyhistä. 60 rajoissa. Anna pyöriä kunnolla koko aika vaan sen. Onks tässä miten muuten tuo mittarivirhe heittääkö paljon? Näyttää yli aika paljon. Sulla on varmaan nyt 60. Nyt mulla on mittarin mukaan 70. Niin, mutta sulla on varmaan nyt se 60. Okay. 5, 8 ja 5, 7. No niin, selvä. Mennäänkö suoraan? Yes. Täällä Uudenkylän raittia mennään. Vähän tällainen loskainen ilma nyt. Joo. Johan nyt tuli viehän hyvät edes. En oo vieraan autolla ajanut. Tää on hieno kokemus. Varmaan ajaa vieraan autolla. Mikäs siinä? Käännytään tästä tuonne vasemmalle, joo.
tähän taas. Kaiken näköisistä pyydyksistä sinäkin tykkäät, saatana. Nettijuttu tulee tästä, joo. Joo, kiitos. Yes, tästä. Ei, kyllähän se olisi hieno, kun olisi Datsun Serry. Sen ajo-ominaisuudet on vailla vertaa. Tiedä vaikka vielä joskus. Vielä joskus. Upsista. Keikko. Sitten kun koukkaat vastaan tulevien kaistalta ja käännyt loivasti, niin pääset oikeeseen kohtaan. No tee joo, koitetaan se. Mutta nyt jo tonne vastaan tulevien kanssa, kun sieltä ei nyt kerran tunnu. Ei tunnu tätä, niin. Niin. Otat siitä ihan siitä auton keulan jyrkästi tänne. Jyrkästi? Niin tänne reunaahan tää pitää saada. Joo joo. Oho, vähän nitisi. Vedät nyt suoraan. Nyt suoraan, joo. No, olkoon nyt sit taas. Kai nää mahtuu kulkeen. Eiköhän tästä. No yes. Sitten tota... Laita ykkönen päälle. Joo, ykkönen, noin. Joo. Ota, mä otan oven auki ja lyön sen kiinni, niin laita sitten sinä vasta kiinni ne ovet. Näin tää. Ei mennyt kiinni. Nyt se on kiinni. Tää oli tällainen reissu. Kyllä. Ovi kiinni vaan. Kyllä. Noin. Kyllä lukkoa sen. Joo. Näin me ollaan pääty turvallisesti perille vittu tänne. Mutta tota, näin se Nissani vaan aina, vaan se vaan palvelee. On hieno laite tollanen Nissani. Täytyy sanoa, että se on niinku elämän eliksiiri ja omistaa Nissan. Kyllä mä sen nyt valitettavasti mä sen nyt sitten Mersuun vaihdan, että näin. Voi voi.